Sampo Fennia riskinhallintapalvelusta, moikka. Hei, nyt tulee kaikille teille tiukka tehtävä. Mä sanon teille, että älkää missään nimessä miettikö, mikä on Ranskan pääkaupunki. Saatoitte kuitenkin miettiä. Tai älkää olko harmissanne, koska kaikilla meillä on tämmönen niin kuin nopea ajattelutapa. Puhutaan ajattelutavasta yksi. Se on hirveän vaivaton, mukava, juontaa juurensa, kuulkaa, sieltä luolamiesajoista, missä piti päättää, kun tuli semmoinen ruma peto, jolla oli sapelihampaat, niin että pitääkö paeta vai taistella. Kaikilla meillä on tämmöinen sisäänrakentu tapa ajatella nopeasti, mutta valitettavasti hyvin usein tämä on nimenomaan tapaturmien taustalla. Se meidän nopea ajattelu, se on hirveän virhealtista. Ja jos me esimerkiksi aloitetaan jotain uutta työtehtävää, tullaan tauolta takaisin ja ei muisteta, mitä oltiin tekemässä, tai tulee esimerkiksi joku häiriö, niin se että me lähdetään niin kuin nopeasti poistamaan vaikka hammasrattaiden väliin jäänyttä tällaista niin kuin tukosta, ja sitten meidän sormet menee sinne, niin kaikki nämä perustuu siihen, että me tehdään niitä nopeita päätöksiä. Mutta meillä olisi kaikilla myös niin kuin optio käyttää tämmöistä vähän hitaampaa ajattelua. Ajattelutapaa 2. Se on taas se, mikä vaatii aivonystyröiltä vähän jumppaa. Se on se, mikä on huomattavasti niin kuin, ikään kuin energiaa vievämpää, mutta se sietää riskiä. Ja se, että meillä kaikilla nyt on nämä 2 tapaa ajatella, niin sille me ei oikein niin kuin maheta mitään. Edelleenkin me mennään näihin samoihin niin kuin hauskoihin vipuihin, mutta se, mille me voidaan jotain ja se, mitä me voidaan opetella, niin on tunnistaa nimenomaan näitä tilanteita, missä meidän pitäisi pitää tuumaustaukoja. Eli tapa kytkeä tämä ajattelutapa numero 2, niin on pidä tuumaustaukoja. Niitä nimenomaan, kun äsken sanottiin, niin voit pitää, kun aloitat jotain uutta tai tulee se häiriö tai ihan mikä tahansa tämmöinen tilanne, missä, tai vaikka jos huomaat, että meet niin kuin autopilotilla ja teet täysin jotain semmoista rutinoitunutta asiaa ja huomaat ajattelevassa samalla jo niin kuin kauppalistoja tai viikonlopun kalastusreissuja, niin se on hyvä hetki pikkasen pysähtyä, ottaa askel taaksepäin ja pitää se tuumaustauko. Ja silloin, kun me pidetään näitä tuumaustaukoja, niin silloin itse asiassa me ollaan paljon paremmin siinä niin kuin työssä sisällä. Se sitten tulee suunnitelmallisempaa, laadukkaampaa ja ennen kaikkea turvallisempaa. Jos te luulette, että tuumaustauot vie aikaa ja ettei sitä koko ajan voi töissä taukoja pitää, niin uskokaa pois, kun pidätte oikeassa kohtaa tuumaustaukoja, niin työstä tulee huomattavasti fiksumpaa. Ja nyt kysynkin teiltä sieltä, että hei, ootteko te tunnistanut, minkälaisia paikkoja teidän työpaikoilla, missä pitäisi pitää tuumaustaukoja? Ja miten te mahdollisesti sitten niistä tuumaustauoista, niin otatte oppia, kerrotteko te toisille niistä? Funtsikaa sitä!